Mut mä en kestä siis. Tää tulee olemaan niin semmonen I made it moment. Siis wow! Upeeta! Okei, hello guys ja tervetuloa vappuvlogiin. Tänään on 27.4. maanantai, mikä meinaa, että nyt on niin kuin vappuviikko käsillä. Mutta sitä ennen kuin mä otan teidät mukaan tähän viikkoon, niin mä kerron mitä kaikkea me ollaan tehty nyt huhtikuussa jo. Bear with me, tästä videosta tulee tosi pitkä. Eli me aloitettiin meidän vappun 9.4. Oli semmonen vapun vienti happeningi juttu. Ja sen jälkeen oli siis tenttiviikko, mihin panostettiin. Joten sitten ei niin ollut mitään, vaan niin tyytettiin koulu pois alta. Tenttiviikon jälkeen sunnuntaina 19.4. aloitettiin sit niin ihan kunnolla juhlinta. Me ollaan Kaljakrokessa, vappu alkanut, yes. Täällä on tenttien jälkeen ensimmäinen vapputapahtuma, missä voi olla ihan chillisti. Ja nyt me ei mietitä 2 viikkoa mitään muuta kuin vappua. Kyllä. Haalarit ja päät. Ja meillä ei oo mikään kiire, me ollaan niin paljon. Meille näytä vähän malta. Hannah, oot sä valmis? On. I'm always Couldn't be more ready. toiset korvikset ja No sitten maanantaina 24. me aloitettiin myymään meidän vappulehtiä eli julkkuja. No niin tytsyt. Näyttäkää teidän julkkumainoksia? me käytiin tänään aamulla, me tultiin 8 tänne ja me mentiin tonne Interpoliin myymään näitä. Yes. Paljon tuli myytyä? Yhteensä niinku melkein 20. Siis melkein 20 ja tää on siis se lehti. Näkyykö tässä hyvin? Aika ylivalottuna. Hei! Ja sitten illalla olisi ollut semmoista isoaprot, mutta mä skippasin ne ihan suosiolla. Että tulin sitten kotiin lepäämään, koska seuraava päivän tiistaina sitten 21.4. piti herätä aikaisin. Meillä oli siis fuksipeijaiset. Olen kelloon, Hanna. 8. Tää näyttää tältä. Siis minähän saavuin myöhässä, mutta täällä on niin kuin... No, Zoe just haukotteli. Väsyttääkö? Vähän sen. Mä haukottelis vieläkin. On kuitenkin keskipäivä. Almost. Mutta ei itse asiassa väsytäkään, koska siitä Aika freshi herää tänään se afrojen jälkeen. Pitkä päivä tulossa, mutta tää alkaa tästä. Okei, mikä tää koppi on? Täällä on radiodiodi menossa. Oikeesti me tullaan vähän sniikkaa tänne. Mäkin haluun tonne. Ja täältä se kuuluu. Niin urheilu. Lähettäkää Radiodiodi. Upea keli. Kyykkä on tosi hauska. No tulee vähän jäljessä. Itse nautin lajista tosi paljon. Päästiin jopa playereihin. Mikä aamupala? Muffini. Joo. Ilmanen muffini täältä. Julkku. Mulla on täällä mun battery. Ja siis katsokaa tätä jengin määrää. Ja tätä ilmaa. Tää on Älä vaan. upea fiilis. Cheers. Cheers. Täällä on meidän poikaset nauttimassa vähän aamusta. Siivotaan jälleen. Haluatko sä esitellä meille mikä tää on? Tässä on meidän fuksi-poster. Täällä on vähän hyviä kuvia meidän fuksivuodelta. Siellä on Cube, Absolute Cinema, Fuksi 25. Are you from Athene? Because you are Athene! Crazy. Ihanaa. Oikeesti tää on niin Athene. Siis mä kävin nopea vessissa ja me oltiin just lähdössä ulos. Ja täällä tanssittaa. Marian, näytä your moves. Oi. Täheetä. Hanna, meidän johtaja. Meni sisäpuolelle väärinpäin. Arvostus. Kiva soittaa sinne. Tää näyttää tosi cozyilta. Tää on tosi cozy. Et äläs nyt sieltä. Tää on cozy. Yes. Niinku ihan hiton märkä, sitä ei kannata laittaa sinne.
glittermerkkejä ja mun pupu. Täällä on Pora, Prodekon raittiusseura. Teillä on ihan sikan merkkejä verrattuna muun. Täällä on kuule, miten voi ottaa 2 tablettia 3 kertaa päivässä. Oi. Ei voi, mahdoton. Missä sun henkselit on? Mä en jaksa pitää niitä noin epämukavaa. Ai. Onks sulla henkseleitä? Ei oo henkseleitä. Mulla on nää mun lempparimerkit tässä edessä, nää glitterit. Kaikki nää olennainen tutalainen I'm just a girl. Joo. Ja sitten tässä on uusimmat merkit nyt tämmöstä vähän niinku ruokateemasta. Oi. Ja siis nää sateenkaarithan on teidän juttu. Yeah. We accept everyone like that. Täällä on nää persajanssa. Vaihdettiin vähän meidän kiltoi. Mä oon tän päivän prodekalainen. Musta tuli atenalainen. Aina halunnut olla atenalainen, niin nyt mä pääsen rokkaan. Tämä on kyllä hyvä. Ja sit siitä mä tulin kotiin, oli puoli tuntia kotona ja lähdin sitten koululle, kun meillä oli vappusitsit vielä sit illasta. Täällä on vappusitsit alkamassa. Ja me ollaan tanssittu tälleen. Mä en tiedä mitä tuolla tapahtuu, mutta mitään ei vielä tapahtu. Kohan on täällä vasta 18.43. Tästä tulee hyvä ilmana. Flirttailla vähän tää kameraa. Wow! What a girl! Mä en tiedä mikä show näillä on täällä. Oota, mä laitan sen viestiä. Wow! Oh my god! What the hell? This is gorgeous. Hello guys. Täällä on mun... Mulla on ollut tää meikki kello 7 asti. Missä sun viimeinen nuotti oli? Mikä? Sun viimeinen nuotti. Chippis. Chippis. Joo. Chippis. Chippis. Mä istuin tästä ihan chillisti ja mulle tuodaan oman saippuilla. Se ei oo, se on Taimin skumppapullo, vaan se on itse asiassa mun skumppapullo. Eikä ole! Ja se on Aaron skumppapullo. Se on mun skumppapullo, se on oikeesti mun. Me ei ikinä annettais Taimille skumppapulloa, koska seuraukset on ihan katastrofaaliset. Ootko nähnyt vai jotain seurauksia, jos mulla on? Olen nähnyt seurauksia. Ei oo kulunut kuin varmaan tunti tai pari ja ihan... Vittu ne kirjat sieltä. Sinne meni Eliasen housu. Oi, älä pois, mikä maksoikaan. No anna mennä. Ai! Siis wow! Upeeta! Arttu! Vittu, mä oon ihan mengis. Tiedätkö mitä? No eletään vaan kerran ja Taimi elää monta kertaa, koska sä oot the black cat, you know. Oi, thanks. I appreciate. Hei. Ai mitä black cat? Come on. Hei, sulla ei ollut siniset hiukset, kun tulit tänne. Oli. No hei, vitu leija toi hiukset. Vitu leija. Hei sä... Tiedätkö mitä? Nyt mä heitän tähän yhden räpin. Anna mennä Arttu. Come on, go. Maanantai kerran baarista baariin, paikalla populaa vauvasta baariin, paikalla ne pate kulmaan vaan, niin sori bro, tolfitille kala ja haavi. Ite oon mahdollisimman mankellis, saimare pullo on muu ahnemesis. Leija. Jos naamava bisneri, niin sit se on siinä, et joku daami ja sit tanssii. Pöydin mä hypin niinku simpanssiin, tänä yö me vedetään triplastiin. Teet sä musiikkivideo? Näkyvissä. Onks tässä mitään? Enää tehtävissä. Tää movie on kyllä se. Mä itken myöhemmin. Ai! Ui vitsi. Ei mitään, ei se osunut. Myöhemmin. Ei, mut se daami pitää olla silleen kaunista täällä. No se. Kiva daami. Blazeri on Uffilta ja tää yöpuku on Chalandolta. Tää on yöpuku, satiininen. Ja sitten tää kravatti on mun poikaystävän Jooneksen. Kiitos Joonas. Tää on tällainen läppäkravatti. Niin kuin se oli aika kiva. Fresh olo.
Täällä voimalla. Luennolla vappusitseen jälkeen. Tässä on jengin kokoonpano, ei kyllä ihan hirveän moni. Aika moni jäi siis näin Pois. Alakulma. Se on ihan hyvä. Eilisillan... Ei tätä totta vedetä. Tää tuli ihan rutiinina tälle. Ja pöydän. Ja sit mennään. Hyvä. Löytyy jääkahvit. Ja on ruokaa, joten let's go. Pitäis olla sitsit plus sillis, mutta meillä oli sitsit väliluento sillis. Ikävää. Silliksen jälkeen me mentiin vielä siis Terdelle meidän osan porukan kaa, ketkä oli ollut tämmöisellä Fuxi Exchangeillä Ranskassa tammikuussa. Kun siellä yksi ranskalainen oli täällä käymässä, niin mentiin sitten sitä vielä moikkaa. Tänään herättiin taas 6.30 myymään julkkuja. Guess what? Mä oon saanut nyt myytyä mun kaikki julkut. Ei tarvii sitten enää vappuaattona tai milloinkaan, niin vappupäivänä tai muuten niin stressaa, että nyt pitäisi taas lähteä myymään näitä julkkuja. Mutta oli tosi hauskaa. En olisi uskonut, että tulee noin hauskaa oikeasti myydä noita. Se oli jotenkin, vaikka tosi moni on silleen, että ei. Mutta sille ottaa vaan sille huumorilla ja on vaan silleen, no kiitos, hyvää päivänjatkoa ja hymyilee ja hyvää vappua ja näin, niin ei ole niin paha. Eniten osti bisnesmiehet ja sit vanhat teekkarit. Ja ne etenkin, ketkä nyt ties mikä julkku on. Sitten tänään on tehty tosi paljon koulua, koska on pitänyt vähän tehdä ohjelmointia ja semmoista tutarryhmätyötä tai projektia. Luulin siis, että eihän me tulla mitään koulua tekemään, mutta näköjään olikin tämmöisiä pakollisia juttuja, mitä pakko hoitaa. Kello on nyt 8 ja siis tänään oli vielä illalla nyt julkun semmoista konttibileet, mutta olin siellä siis joku 15 minuuttia ja sit mä olin vaan silleen, että tää tyttö lähtee nyt kotiin. Yksi mun kaverikin oli silleen, kun mä tulin sinne, että mä näytin niinku ihan vihaselta, kun mä olin niin väsynyt. Ja sit mä olin vaan silleen, että okei, että tää on ehkä sign, että mä lähden nyt lepäämään. Mut joo. Ja sitten tänään piti olla siis viikonloppu ihan chill, easy, ei mitään. Mut mä menin sit... ei ollut ryhmäpaine tai mitään. Mä olin vaan silleen, että mulla tulee ihan hirveä FOMO, jos mä nyt menen tänne. Niin ostin siis liput Prodecon vappusitseille. Ja ne on kuulemma ihan crazy, joten ihanaa mennä. Ja meidän Fuxi Exchangeillä oli näitä Fuxi Prodecoja, keihin pääsi tutustua, niin nyt on sieltäkin kavereita, niin kiva mennä sit sinne niiden kanssa. Okei, hyvä yötä. Kuvataan peilin kautta vähän erilaista materiaalia. Tausta-äänet siinä videolla. Iida, mihin mulla on menossa? Prodecon vappusit siis. Let's go! Tänään menee tyhmäksi tänään. Vähän pelottaa. Isosti pelottaa. Sitten sitä on maksanut 19 € ja siinä ei kuulu kauheasti ruokaa, joten mitä siinä kuuluu? Maalit. Juomaa. Slay. Mua pelottaa ihan sikana. Tuolla on ihan sikapaljon jotain Star Wars -mukeltoita hahmoja, ne on aika pelottavia. Sieltä tulee nätit. Oi, miten huomaa. No joo, paremmin. Onks vlogin time? Yes. Kuvaa mua, miltä mä näytän tällä hetkellä. Joku on vähän käpäläinen. Let's go. Siis tuolla sisällä on sairaan pimeä, että me tultiin ulkoa jäähyllä. Pitää laittaa kamera pois, koska Noa pystyttää vettä. Kello ehkä 8. Ja täällä meno on jo vitun Tämä tuuli, koskes. On pusu. Pitää olla. Okei, Noa. No niin, otetaan ihan rauhaa. Okei, nyt näkyy. No niin. Tuli vähän pipi. Yksi pipi Tää on löytyy. vitun vaarallinen paikka. Älkää tulko tänne. Ja mikä pyssy sulla on kädessä? Kuka oli 5? Katsokaa, seuratkaa mua. Katsokaa mikä meno.
Takapihala on! Mitä helvettiä! Tiedän sua nyt. Jeez, mä sanon! Atsene plus Prodekon lovers forever sydämellä. Gotta love this, gotta love this. Just jäljellä. Meitä ei lähdetä paita. Jos kääntää niinku back in front, niin sit taas vielä niinku Upeat contenttia kai. Upeat contenttia. Nää vaihtui just haalareit slay. Upeat girlies. Mikä tää kuva on? Lähetän sulle noin kuvat. Minkä tyyppinen? Anna nyt uudestaan, se ei ole. Hannat on täällä vähän tekemässä vähän tyhmiä. Alright. Siis kello on 4. Meni vähän pidemmäksi kuin luulin. Voi vittu, ihan oikeasti tää ei oo ok. Mä toivon, että tässä näkyy jotain. Mut siis... Tässä on illan saldo, guys. Good morning, kello on 10.28. 4,5 tunnin yöunien jälkeen. Let's go töihin. Wow. Ja mut tulee hyvä päivä. Mä tykkään olla mun töissä ja mä tykkään niistä ihmisistä siellä, joten can't wait nähdä ketä on tänään. Tosiaan, aika rapeat tunnelmat, mutta kyllä tähän on totuttu ja siis tiiätsä, kun sä oot teekkari, niin sä jaksat mitä vaan. Cool. MPV:n haalarit. Mikä on hieno merkki. Tää. Let's drink wine and judge people. Onks toi Väinö? Teet sä tolleen? Menee tohon. In real life. Mutta nyt me päästään siis nykyhetkeen. Eli tosiaan tänään 27.4. Nyt mä otan teidät niinku sille oikeesti vlogina mukaan. Tänään illalla on vuorossa vappuratikka, mitä mä oon odottanut todella paljon. Mut joo, tästä lähtee vappuviikko. Can't wait oikeesti. Siis tota on niin odotettu, joten... Siis täällä sataa rakeet, guys. Joka paikassa. This is not okay. Tää ei oo ihan vappufiilis, mutta tehdään This is tässä not vappufiilis. okay. Joo, kuuluisa vappuratikka. Tänään on keskiviikko. Eilinen tiistai skipattiin huolella. Oli lepopäivä kello 11.41. Ja mä lähden nyt koululle. Mä en pysty tänään vlogaamaan, koska mä oon menossa semmoiseen yöjäynään. Ja se on semmoinen salaisuus, että sitä ei saa kuvata ja sitten ei saa kertoa eteenpäin. Että esimerkiksi vanhemmat opiskelijat, jotka on ollut tässä päässyt tähän, niin ei oo saanut paljastaa mitään. Joten seuraavan kerran kun me nähdään on torstai-aamu. Ainoa mitä mä voin sanoa on se, että me tullaan valvoa koko yö. Vähän pelottaa mitä tulee. Mitä täältä tulee, mutta I guess we will see. Let's go, kello on aamulla. Yöjäänästä selvitty. Oikein varmaan kasvamalleista, että mitä on tapahtunut. Että jotain on tapahtunut. Nyt me ollaan menossa lakkien jakoon, eli me saadaan lakit, mutta ei saa laittaa vielä päähän. Mutta... Me saatiin esteettömyystodistukset. Yes. Ja mikä meidän merkit fuksivuodelle. Slay. Joo. Yöjäynä done. Hattu! Hattu ilmestyy! Prodeko on hyppäämässä lauttaa sille hyppy. Prodeko hyppää. Yksi hyppy, Anna, yksi hyppy. Ei lähde enää yön jälkeen. No niin, Noa. Mikä fiilis tänään? Vappuaatto, ollaan Otarannas. Tässä jonotetaan just vappulautalle. Siellä on skumppaa, siellä on hyvä meininki, siellä on musaa. Mennään katsomaan Mantan lakitusta. Ihan huikea meininki. Ja sä näet myös Mantan lakituksen eka kertaa. Kyllä. Eka kertaa tälle teekkarin, niin Mantan lakitukseen. Mä ootan tosi innolla.
Joo, Masa käy uimassa. Masa ui. Yllättää poikaa. Jos vaikka tonne. Tossa on kyllä ihan Asiallinen. Siis sanottiin, että nää jäpät on vitun chillei. Just. Okei. Näet sitä muuvin? Chippis. Tää nyt se kuvaa jo, eikö siellä? Joo. Okei, me ollaan Mandan vakituksessa. Tässä on vielä 20 aikaa tää alkaa, mutta nää jotain siis halus tulla tänne. Että olemme näin lähellä. Lähellä. Hyvät tunnelmat. Ensimmäinen Mantala bisnespuheluita. Mut joo. Ihan kohta me nähdään. Ja sit keskiyöllä me saadaan laittaa omat vakit päälle. Jep. Cuties. Tää on tämmönen välistoppi Marjalla. Yes. Hei, tiedätkö mitä tänään tapahtuu? No. Tänään vaputtaa. Tänään vaputetaan isosti. Tää on oikeesti uusi mun sana isosti ja nyt on kaikilta isosti. Meikapologi alkaa NYT nyt. Ja kellotus alkaa NYT. Nyt vaputetaan isosti. Isosti. Sairas. Mä en tiedä näkyykö tästä yhtään mitään. Meidän pitää mennä johonkin valoon, mut siis me saatiin just lakit vähän niinku muutamat itkut itkettiin ja Mut nyt tuntuu niin hyvältä. Siis tuntuu niin hyvältä. Me saatiin just ja me tultiin Amfille. Joo. Amfille. Me Amazing. aloitettiin varaslähtö täältä. Ja tänne me jätetään. Tänne me jätetään meidän fuksius. Okei, good morning guys. Kello on nyt, mä viitin huutaa tää rappukäytös. On nyt hississä, tulee just alas. Mutta siis kello on nyt about 11 ja mä oon lähdössä Ullikselle. Mä en kestä. Mun ensimmäinen ullis. Ullisvappu niin kuin veekkarilakki päässä ja haaret päällä. Ja mä oon menossa mun perhepiknikille nyt eka moikkaamaan niitä. Mut mä en kestä siis. Upeeta. Tää tulee olemaan niin semmonen I made it moment. Siellä ne on, mä en kestä. Noniin, missä tupsuu? Ei ole lakki yhtään likainen. Onko vielä? Ei. Joo, vähän vappuvlogia viikopäivä. Osa. Love it. Okei, onks comment? Cheers, kippis. Cheers! Kyllä alkaa, tiiäks, skoppa maistua täällä. Me käytiin täällä kiertelemässä ja nyt me ollaan tosiaan täällä mäen päällä. Ja tässä Athenen teltan vieressä. Tosi paljon jengiä. Aurinko paistaa. No niin guys, aika ottaa lakki pois päästä ja hyvästellä tämä fuksivappu. On ollut ihan amazing. Nyt väsyttää, mutta mä oon sisimmältäni todella onnellinen. Ja mä oon siis nukkunut 2 vuorokautta plus 12 tuntia, niin sen sisällä yhteensä 3,5 tuntia. Niin jes. Aivot ei nyt niin toimi. Kiitos niin paljon kaikille fuksivuodesta ja tästä vapusta. Ja nyt jatketaan koulua toukokuu vielä ja sitten lähdetään lomille. Oikeesti kaikille teille love you guys. Isosti.
Oli ihan sikahauska kuvaa tätä vlogia, mut joo, lähtee lakki pois. Mennään nukkumaan.